Noin, lähdetään nyt tutustumaan Berrien tuotteisiin. Berrien tuotteet löytyy netistä ihan www.berrien.com. Englanninkielisenä siis tästä pystyy valitsemaan kielen, esimerkiksi ruotsi tai sitten englanti, jota itse käytän enemmän. Täältä löytyy tietoa yrityksestä, Berrien yrityksestä. Esimerkiksi tässä on tieto siitä, että kyseessä on saksalaiset tuotteet ja Berrien tuotteet todellakin valmistetaan kaikki Saksassa ja tuotanto on omissa käsissä siellä. Ja se myös siellä on laboratorio, missä sitten kaikki tutkitaan ja uudet tuotteet kehitetään. Ja tämä on itselleni erittäin tärkeää, että kysymyksessä on eurooppalainen, hyvin tutkittu ja hyvä tuote. Täältä löytyy sitten Berrien tuotevalikoima, jossa on juomia ja sitten siellä on kasvanhoitosarja, mutta lähdetään tutustumaan näihin geelituotteisiin, jotka itselleni ovat se tärkein tuote. Ja täältä voidaan valita eri tuotteet ja täällähän ne on nyt sitten sillä valitulla kielellä, mutta suomeksi näitä sivuja saa sillä, että itse käytän Google Translatoria tänne laitettuna ja äännän sillä tämän sivun, mutta kuten näen, niin tuotemerkkihän marja, berry on marja, ja tieto ei ole täsmälleen siinä suomenkielisessä asussa, mitä meidän oikea suomen kieli on, että Google Translator ei kykene aivan sellaiseen tasoon kääntämään näitä. Joten olenkin lähtenyt sitten järjestelmällisesti tekemään eri kanavia, josta löytyy nyt sitten suomenkielistä tietoa Berrien tuotteista siihen asti, kunnes sitten saadaan nämä sivustot suomennettua. Ja todellakin Facebookista löytyy Berrien Finland sivusto. Sieltä löytyy minun yhteystiedot ja sieltä löytyy sitten, sitä kautta voi lähettää hyvin viestiä. Saan sen sitten hyvin nopeasti. Ja täältä löytyy myös sitten, mitä Berrien maailmassa muualla tapahtuu, eli linkitään tänne myös englanninkielisen materiaalin sitten myös tänne sivuille. Berrienillä on myös sitten Suomen Berrienillä niin Google Plussa ja tänne tulen sitten lisäämään suomenkielistä ja muunkielistä materiaalia Berrienistä. Olen aloittanut Berrienille blogin, jossa täällä blogissa tänne tulen kokoamaan sitten eri materiaaleja suomen kielellä. Ja sitten Berrienillä on myös YouTube-kanava, jonne nimenomaan nämä videot, mitä nyt teen, niin laitan tänne Berrienin YouTube-kanavalle. Berrienille voit lähettää viestiä sähköpostilla ihan berrien.finland@gmail.com tai täältä Facebookin sivujen kautta voit lähettää viestiä. Voit myös esimerkiksi Google Plusan kautta lähettää viestiä. Ja
Seuraavilla kerroilla sitten lähden kertomaan tuotteista lisää ja laitan myös sinne sitten yhteystietoja. Täältä löytyy myös minun muut yhteystiedot niin eteenpäin. Seuraavaksi tuote.